Hyvää huomenta, Mari Laari ja Anni Pura. Tervetuloa tähän meidän aamuiseen live-striimin aiheella, mitä on työkykyjohtaminen, mikä on toki aika tämmöinen katsotason aihe, mutta mennään siihen sitten, pureutan tämän puolen tunnin aikana tarkemmin. Rakenteena meillä on tässä, käydään ensin läpi vähän, että mitä työkykyjohtaminen on, että tiedetään mistä puhutaan loppuaika. Sitten ehkä sen työkykyjohtamisen linkki työuupumukseen liittyen ehkä tähän Tanja Lapin 13.5. julkaisemaan eron työuupumuksesta jaksamisen johtaminen työpaikalle kirjaan liittyen. Ja sen jälkeen mietitään sitä, että mitä työkykyjohtaminen käytännössä, mitä se näkyy arjen valinnassa, ja tehdään se sitten pelaamalla pari kierrosta tällä työkykyjohtamisen pakalla, johon sitten voi myös, ketkä sattuu linjoilla olemaan, tallenteella se ei enää onnistu, mutta ketkä sattuu linjoilla olemaan, niin voi sitten liittyä myös siihen peliin anonyymisti ja pelata tämmöisiä kurvipalloja, kortteja sitten Marille ja Annille tuohon purtavaksi. Eli tämmöinen puolen tunnin rakenne meillä tässä, mutta Mari ja Anni, niin mitä kuuluu ja mitä työkykyjohtaminen on, mikä sen mahdollinen linkki tähän työuupumukseen ja miksi työkykyjohtaminen, sen ymmärtäminen on tärkeää? Tämmöinen niin kuin alustus ensin. Aloitatko Anni? Ensin mitä kuuluu? Ihan hyvää kuuluu. Kiva keväinen ja jopa kesäinen keli täällä paikan päällä parhaillaan, niin kiva aloitella työpäivää. Mitä on työkykyjohtaminen, miten se liittyy työuupumukseen? Mun mielestä työkykyjohtamisesta voidaan puhua tietysti mielessä vähän synonyyminenkin jaksamisen johtamiselle, mistä Tanja puhuu sitten taas omassa kirjassansa, että varsinkin niin kuin ajatustyö organisaatiossa tietotyössä, niin työkykyjohtaminen siis tarkoittaa päätöksiä ja valintoja, joita työntekijä tekee itse tai joku organisaatiossa työntekijän työhön liittyen ja käytännössä sellaisia asioita, joilla on vaikutusta työntekijän terveyteen, osaamiseen, motivaatioon, asenteeseen tai niihin työolosuhteisiin, puitteisiin, työjärjestelyihin, johtamiseen, niin kaikki sellaiset päätökset ja valinnat ja teot käytännössä ihan siellä arjessa on työkykyjohtamista. Miten Mari, joo, jatko vaan Mari, kiitos. Joo, eipä tuohon mitään ole lisäämistä. Kaikki johtaminen sinällään on työkykyjohtamista, näin me tuolla kylillä puhutaan. Ja mulle kuuluu myös ihan hyvää, mä tulin tänne meidän Vantaan toimistolle tänään ja mukava kesäinen keli tuolla ulkona. Te päivittäin ja viikoittain työskentelet työkykyjohtamisen parissa. Miksi työkykyjohtamisen ymmärtäminen on ylipäätään tärkeä asia? Miten te koette tai näette tämän asian? No sehän on tärkeää siksi, että me tiedostetaan, että työkykyongelmia on. Ne ei ole mihinkään kadonnut. Ne on ehkä muuttanut muotoaan sillä tavalla, että nykyään esimerkiksi työkyvyttömyyseläkkeille jäädään entistä enemmän tämmöisistä henkisistä syistä, mielenterveyden syistä, ja työkykyjohtamisella me pystytään vaikuttamaan siihen, että näitä olisi mahdollisimman vähän, koska kaikella johtamisella ja työkykyjohtamisella on siis vaikutusta siihen, että miten ihmiset voivat, kuinka heidän mielenterveys myös voi, vaikka toki ei ihan kaikkea pystytä sen työn kautta vaikuttamaan, mutta tosi moneen juttuun pystytään. Mä pitin tuossa ennen kuin lähdetään tuon pelin kautta käsittelemään, työkykyjohtamisen pakan kautta käsittelemään aihetta, niin jos sitä miettii, mistä työkykyjohtaminen koostuu, niin tässä tähän pakkaanhan siinä pilkottiin sitä neljän teeman kautta, kattoteeman kautta, että siihen kuuluu varhaiset signaalit yhtenä kattoteemana, työntekemisen rakenteet yhtenä, yhteistyö ja ilmapiiri yhtenä ja motivaatio yhtenä. Ehkä kysymyksenä, että miksi juuri nämä neljä teemaa, tai mitä nämä kuvastaa, kun puhutaan työkykyjohtamisesta? No käytännössä ne neljä teemaa tavoittaa myöskin eri organisaatiotasoja, ja toisaalta sieltä tulee niitä asioita, jotka ennaltaehkäisee niitä haasteita siirtää painopistettä reaktiivisesta kohti proaktiivista tekemistä. Eli sieltä tulee sen tyyppisiä asioita. Mutta ehkä niinku keskeisimpänä, että siellä on tosiaan ne neljä eri, eli yksilötaso huomioituna, työyhteisötaso, esihenkilötaso huomioituna ja sitten johtamisen taso, eli niinku ihan se strateginen taso siinä, jopa kulttuurinen taso organisaatiossa, millä sitä työkykyjohtamista sitten mahdollistetaan. Kyllä.
mietin sitä, että pitäisikö me lähteä pelaamalla katsomaan tätä, että katsotaan mitä kortteja, että nähdään sitä, että miten se on pilkottunut vielä, kun tähän pilkotti 52 toteamukseen, niin katsotaan mitä sieltä nousee, mitä ajatuksia niistä herää. Kun puhutaan, meillä on tässä aiheena tämä puhetta työkyvyn johtamisesta, niin käydään kahdesta näkökulmasta, mietitään, mikä on tänään tärkeä ja sitten huomisen kannalta, jatkon kannalta tärkeä asia. Käydään näistä kahdesta näkökulmasta läpi. Ja nyt jos on tässä linjoilla seuraamassa, niin voi myös anonyymisti osallistua itse, eli puhelimella menee tuohon osoitteeseen play.topasia.com ja painaa siitä liity pelisessioon, niin sitten kohta tulee tämä liittymiskoodi, millä pääsee sitten liittymään mukaan. Olisitko halunnut sanoa vielä jotain ennen kuin aloitetaan tuon pureutumaan tuohon aiheeseen noiden pelin toteamusten kautta? Ehkä voisin sanoa sen verran, että työkykyjohtamisen kehittäminen lähtee kuitenkin siitä, että siitä aiheesta keskustellaan siellä organisaatiossa. Se ei ole vaan jonkun pienen porukan tai HR:n juttu miettiä, vaan mun mielestä on hyvä, että siitä keskustellaan laajasti eri organisaatioiden tasoilla, ja siksi tämä Topasia pelipakka on tähän oivallinen apuväline. Testataan. Mä laitan tuosta meille tuota, eli nyt me otetaan, meidän aihe on puhetta työkykyjohtamisesta. Me otamme nämä kaksi kierrosta työkykyjohtamisen pakalla, mikä on nyt myös tämmöinen ennakkojulkaisutilaisuus, hieno live-stream meillä tässä. Otetaan näkökulmiksi, käydään tätä asiaa läpi näkökulmasta tänään tärkeä asia nykyhetkessä ja tärkeä asia tulevaisuudessa, eli huomenna tärkeä. Kahdesta vinkkelistä. Mä aloitan tuosta luoja aloita peli, niin testataan minkälaisia kortteja sieltä tulee. Eli nyt tämän, tosiaan tuo liittymiskoodi on tuo V67T. Ja tosiaan, jos joku on linjoilla, voi liittyä myös. Niin katsotaan, otetaan, että pääsee Anni ja Mari varmasti linjoille ja aloitetaan sitten. Ja sitten toki voi siis liittyä, jos joku on linjoilla, voi liittyä myös sitten jälkikäteen. Tässä on myös pieni viive, että se näkyy tuo liittymiskoodi tuossa vasemmassa alalaidassa sitten koko ajan. Päästikö Anni ja Mari te liittymään jo? Joo, pitäisi olla. Jes, mahtavaa. Ja täällähän tosiaan nyt on tämmöisiä, noin, sitten aloitetaan. Eli meidän aiheena on puhetta työkykyjohtamista, ja tässä me enemmän pureudutaan siihen, mitä käytännössä, miten näkyy arjen valinnoissa. Ensimmäinen näkökulma, tänään tärkeä asia nykyhetkessä. Ja mä voin tästä kertoa striimin kautta, että nyt siellä osallistujien, ketkä liittyy, niin siellä puhelimeen tulee kortteja, tämmöisiä toteamuksia, mitkä on tästä työkykyjohtamisen pakasta. Ja jokainen pelaaja, osallistuja voi valita ja pelata sieltä sen kortin, mistä haluaa keskustella, mutta tässä tapauksessa toki, että Anni ja Mari keskustelee ja tuo niitä ajatuksia aiheeseen liittyen. Ja kortti ei tarvitse olla täydellinen, se on enemmän semmoinen, mistä herää kiinnostava ajatus. Ja kun se löytyy, niin sitten painatte sieltä sitä korttia ja painatte pelaan valittu, se ampuu sen tänne pelitasolle. Näin, ja sitten otetaan hetki vielä, jos siellä on joku juuri laittamassa. Eli nyt tähän tässä me ei nähdä sitä koko 52 kortin pakan sisältöä, mutta nähdään osa näistä ja nähdään vähän, että mitä kuki on sinne pelannut, ja sitten lähdetään niistä juttelemaan. Tänne on nyt muutama tullut, niin mä panen tästä eteenpäin. Tosiaan liittymiskoodi näkyy koko ajan täällä vasemmassa alalaidassa, eli voi liittyä myös, me käydään kaksi kierrosta läpi. Mä panen tuosta eteenpäin. Sekoittaa ne kortit sillä, että ei tässä sinällään ole merkitystä, mutta nyt me nähdään. Täällä on, kun puhutaan puhetta työkyvyn johtamisesta, aihe tänään tärkeä asia nykyhetkessä. Me nähdään, että tänne on pelattu selkeät tavoitteet, vuorovaikutustaidot, kustannukset, ihmiskäsitys, osaa porukkaa ja epämääräisyys. Mites Anni ja Mari, niin mitä ajatuksia näistä, jos mietitään sitä, että tätä nimenomaan näkökulma on tänään tärkeä ja puhutaan työkykyjohtamista. Mikä näistä vetää puoleensa ja mitä ajatuksia näistä herää? Tuolla on tosi monta hyvää ehdokasta siihen, mikä olisi tänään tärkeää. Ehkä niin kuin itsellä rupesin miettimään ensimmäisenä vuorovaikutustaitoja. Että tavallaan se on ihana kortti siitä, että kaikki muut mahdollistuu tietyssä mielessä vuorovaikutustaitojen ansiosta. Ja miten vuorovaikutustaidot ylipäätään liittyy työkykyn johtamiseen, niin siis vuorovaikutustaidot, se miten sä kommunikoit itse tai miten johdosta kommunikoidaan, niin ne on aika oleellisia siinä, että tukeeko ne työkykyä vai
haittaako ne työkykyä tai haastaako ne työkykyä jollain tavalla. Et vuorovaikutustaidot on itse asiassa on siitä hauska, että se on vähän niin kuin ilmainen juttu. Ei tarvii satsata muuta kuin ihan laittaa niitä omia vuorovaikutustaitoja peliin työkykyjohtamisen näkökulmasta. Et se ei maksa niin kuin firmalle mitään, mutta niille voidaan vaikuttaa tosi isosti myös esimerkiksi noihin kustannuksiin, mikä tuolla on toisena korttina. Et millä tavalla sitä vuorovaikutusta siellä organisaatiossa tai minkälaista se vuorovaikutus ylipäätään on, miten siellä kommunikoidaan ja miten esimerkiksi se, että tuleeko vaikka kuulluksi tai antaako tilaa vaikka läheisen henkilön roolissa, niin voi vaikuttaa siihen aika isostikin siihen työntekijän kokemaan työkykyyn. Joo, ja mä poimisin tuolta tuon ihmiskäsityksen, koska se kuitenkin vaikuttaa myös siihen, että miten me nähdään erilaiset asiat. Et jos miettii vaikka esihenkilöiden roolista, niin se, että minkälainen ihmiskäsitys hänellä on, niin vaikuttaa siihen, että miten hän tarttuu vaikka asioihin, mitä hän huomaa, esimerkiksi työsuorituksen aleneminen tai poissaolot tai vaikkapa ne vuorovaikutuksen haasteet. Niin tämä on tosi, tosi mielenkiintoinen kortti, ja on ihan tärkeääkin, että organisaatioissa on jotenkin tiedostettu se, että minkälainen ihmiskäsitys meillä on. Miten näistä herääkö näistä selkeät tavoitteet epämääräisyys osaa porukkaa? Ajatukset on tuohon. Joo, selkeät tavoitteet ja epämääräisyyshän on vähän niin kuin samaa teemaa, ehkä epämääräisyys vielä semmoinen laajempi teema, eli mitä enemmän meillä on epämääräisyyttä, niin sitä hankalampaa on semmoisessa ympäristössä toimia, ja se tietenkin lisää niitä työkykyriskejä siellä koska tosi, tosi monet asiat vaikuttaa siihen meidän työkykyyn, ja yleensä semmoinen selkeys taas niin kuin tukee sitä, esimerkiksi ne selkeät tavoitteet, mutta myös selkeät roolitukset ja vastuut ja tämän tyyppiset asiat. Ja se, että mihin me ollaan menossa vaikka organisaationa ja miten mun tekeminen tukee sitä. Ja sitten jos mä tartun vielä tuohon osaporukkaan, että jokainen kokee olevansa tärkeä ja arvostettu, niin aika iso asia niin kuin työkyvyn näkökulmasta, yksilön työkyvyn näkökulmasta. Et jos sä et koe kuuluvasi millään tavalla porukkaa ja sillä tavalla, miten sä itse haluat kuulua, niin se on tosi iso kuormitustekijä työkyvylle. Ja ihan juurikin tuossa aiemmin puhuttiin vaikka siitä jaksamisesta, niin todella iso kuormitustekijä jaksamiselle, jopa mielenterveysongelmille pidemmällä aikajänteellä ja sairauspoissaololle. Aika keskeinen juttu toikin. Ja vähän sama toihan kytkeytyy vähän tuonne vuorovaikutustaitoihin myös, että miten sitä kokee kuuluvansa ja miten vaikka tiimin jäsenet tai esihenkilö mahdollistaa sen osaksi porukkaa kuulumisen. Kyllä, ja sitten kun ihmisiltä kysytään, vaikka tehdään tämmöisiä erilaisia selvityksiä, työhyvinvointikyselyitä ja muita tämmöisiä, niin monesti kun ihmisiltä kysytään, että mikä on sellainen voimavarojen lähde siellä työssä, niin tosi monet mainitsee jotain tiimiin, ihmisiin, työkavereihin liittyvää, jolloin se on kyllä yksi semmoinen meidän selkeä voimavaratekijä siellä työssä, ja on esimerkiksi tälleen etätyöaikana ollut hyvin haavoittuvainen monessa paikassa. Mä mietin semmoista, että voitaisiin katsoa vähän, että mistä näistä korteista niin peliin liittyneet haluaisi kuulla lisää. Maria, Anni, teidän ajatuksia teidän työn kannalta, niin jos mä luon tätä tämmöisen äänestyksen. Tämä nyt käytännössä, eli nyt jokainen, ketkä on liittynyt tähän peliin, pystyy antaa äänen täältä puhelimesta sille kortille, mistä haluaisi kuulla lisää. Tai mistä haluaisit, Maria, Anni, avaisi ajatuksia lisää. Ja otetaan hetki, että ehtii ketkä linjoilla on, niin ehtii antaa äänen. Ja katsotaan sitten, että mitkä sieltä nousee. Otetaan ihan että voitaisiin tehdä sitten se loppuviime, että ne, mitkä saa sitä ääniä, niin vielä niistä ajatuksia, että mitä teillä herää ja miksi ne on tärkeitä tässä hetkessä. Ja sitten valitaan sitten yksi jatko ja otetaan sitten seuraava kierros. Vielä jos joku on juuri painamassa ääntä, niin voitte painaa sieltä, mutta jos ei, niin mä painan täältä päätä äänestys, niin katsotaan. Näin, eli täällä kustannukset, ihmiskäsitys, epämääräisyys. Jos ottaisi hetki näistä, eli puhutaan tänään tärkeä puhe työkykyjohtamisesta, niin kokemuksia ja ajatuksia, niin miksi esimerkiksi, niin kuin, mitä tästä kustannuksista, ihmiskäsitystä, epämääräisyydestä herää?
Tuo kustannuksethan on tosi mielenkiintoinen aihe siinä mielessä, että tuntuu, että kun mietitään vaikka investointeja, mitä yrityksissä tehdään työkykyä ajatellen, niin niissä saatetaan olla tosi tarkkoja ja joku pienikin, sinänsä pienikin summa saattaa olla semmoinen, mitä harkitaan tosi tarkkaankin, mutta siinä jotenkin unohdetaan se, että oikeastaan sit, jos mennään sinne työkyvyttömyyden puolelle, niin siellähän ne kustannukset on niin kuin valtavat, moninkertaiset, niin yleensä niihin työkykyyn panostettujen investointeihin verrattuna. Eli se, että panostetaan rahallisesti työkykyyn vaikuttaviin asioihin, niin se yleensä maksaa itsensä kyllä moninkertaisesti takaisin niin, että ne riskit ei realisoidu. Anni, jos niin, tästä kertoa vielä enemmän. Niin, siis ehkä tässä on, että työkykyjohtamisessa yleensä tullaan kustannustietoisiksi siinä kohtaa, kun tulee iso lasku eläkevakuutusyhtiöltä tai avaintyöntekijä on pois pitkään sairauspoissaolon myötä ja siellä menetetään vaikka asiakkuuksia sen takia, että siellä on niin kuin keskeiset tyypit pois. Et silloin tähän niin kuin havahdutaan, kun ne kustannukset alkaa realisoitua. Ja tämä on vähän sama kuin ehkä niin kuin tällaisessa, mitä tietää vaikka terveyskäyttäytymisestä, me Heltillä siitä tiedetään jonkun verran, niin pitäisi niin kuin panostaa aiemmin, silloin ennen kuin on niin kuin haasteet näkyvillä, niin silloin kun panostaisi, niin pääsisi vähän halvemmalla niissä asioissa. Mutta se on se meidän tapa, että me odotetaan, että jotain ensin sattuu, ja sitten aletaan maksella laskuja, ja ne laskut on aika isoja siinä kohtaa. Ja sitten jotenkin noissa kustannuksissa törmää aika usein siihen, että työkykyjohtamisen kustannuksissa puhutaan, että se on se HR-budjetti, että sitten mitä tehdään, onko meillä joku virkistyspäivä ja tyhypäivä, että paljonko siihen laitetaan rahaa, tai olisiko meillä joku koulutus, mikä olisi kiva tarjota koko henkilöstölle. Ja se on aika päälle liimattua, se ei oikeastaan ole kauhean tavoitteellista työkykyjohtamista, että johtoryhmä myöntää HR:lle budjetin, että tehkää tällä. Koska isoin osa siellä oikeasti niistä kustannuksista on aika lailla välillisiä, mitä työkykyjohtamiseen liittyy, eli se liittyy sinne arjen vuorovaikutukseen, johtamiskäytäntöihin, ja toisaalta siihen panostaminen niin kuin isosti, niin mun mielestä se olisi ennen kaikkea niin kuin esihenkilötyön osaamisen kehittämistä esimerkiksi, ja silloin sitä ei paikata semmoisella niin kuin HR:n tyhypäiväbudjetilla. Et se on mielenkiintoinen, miten näistä niin kuin puhutaan vähän eri pöydissä ja eri paikoissa, että se on ehkä se klassinen asetelma, että kustannukset mielletään siellä. Et se on se HR-budjetti, työhyvinvointiraha, joku mitä käytetään. Ja aidosti kustannukset ymmärretään siinä kohtaa, kun tosiaan alkaa tulla eläkevakuutusyhtiöltä isoja laskuja. Anni ja Mari, mikä nostetaan näistä kortista jatkoon tältä kierrokselta? Me heitä ottaa vielä toinenkin kierros. Otetaanko tämä, mikä sai eniten ääniä, vai haluatteko nostaa jonkun toisen? Kyllä mä ajattelisin, että se kustannukset on varmasti kaikkia puhutteleva asia. Joo, ehkä just tuosta näkökulmasta, että tavallaan ymmärrys siitä, että mistä ne kustannukset oikeastaan syntyy. Ja vielä tämä, että nyt puhuttiin tosiaan kustannuksista ja kuluista, mutta tavallaan vielä se, että ymmärretään, että mikä merkitys on, että kun laitetaan se panostus jollain tavalla ehkä rahallisesti, ajallisesti, niin mitä se maksaa meille, miten se maksaa itsensä takaisin jopa moninkertaisesti. Niin tavallaan kustannustietoisuus on ehkä se, millä itsekin nostaisin nyt niin kuin tänään tärkeänä asiana esille. Jes, nostetaan se tuosta jatkoon tältä kierrokselta. Sitten mennään eteenpäin. Ja seuraava kierros. Ehditään ottaa vielä toinen kierros. Eli aihe on edelleen puhetta työkykyjohtamista, mutta nyt puhutaan tärkeä asia tulevaisuudessa. Vähän eri näkökulma. Ja nyt taas, ketkä on striimiä seuraavista liittynyt myös peliin, niin teillä on siellä puhelimessa kortteja. Voitte myös vaihtaa niitä. Mä voin myös näyttää niitä tuohon. Eli siellä on korttipelin mukaisesti pystyy vaihtamaan ja hakemaan uusia kortteja, uusia ärsykkeitä sinne. Jälleen odotellaan tässä hetki, että saatte pelattua sinne kortit, mistä haluatte, että Anni ja Mari avaa ajatuksia ja aloitetaan sitten kierros. Ja katsotaan, mitä tästä näkökulmasta sitten tulee. Ja ei tarvitse olla tosiaan täydellinen se, vaan se on enemmän semmoinen, että tästä olisi kiinnostava kuulla ajatuksia. Ja näkökulma on tämä huomenna tärkeä asia tulevaisuudessa. Noin. Sitten otellaan vielä hetki. Tässä on tosiaan tämä pieni viive, että pahoittelut, jos joku on juuri siellä valitsemassa. Ja sitten minä täällä ehinkin laittaa eteenpäin.
nyt meillä on tässä muutama kortti taas tullut, niin sitten mäpäs laitan täältä eteenpäin, niin katsotaan, mitä täältä on noussut. Eli puhutaan tärkeä asia tulevaisuudessa. Puhetta työkykyjohtamisesta. Nyt meillä on taas, tänne on noussut kortteja, johtamisen resursointi, työelämätaidot, johtaminen, muutoksen johtaminen, yhteisöohjautuvuus ja talentti. Marja-Anni, mitä ajatuksia näistä, kun puhutaan työkykyjohtamisesta ja tärkeä asia tulevaisuudessa? Mikä vetää puolessa, mitä ajatuksia herää? Aika monta johtamiseen liittyvää termiä siellä nostettiin, mikä on mun mielestä ihan oikein. Ja sitten taas nämä työelämätaidot liittyy sinne taas niinku ehkä yksilötasolle, tiimitasolle. Yhteisohjautuvuus taas sitten puhuttelee varmasti silloin, kun mietitään sellaisia enemmän itseohjautuvia tai yhteisohjautuvia organisaatioita, missä on vähemmän tällaisia virallisia johtajatitteleitä. Ja toisaalta tuo talentti on mun mielestä tosi mielenkiintoinen mauste tähän kokonaisuuteen. Joo, mä samaa katsoin, että johtamiseen liittyy paljon. Ehkä tässä nyt vähän se, että johtaminen on tietyssä mielessä myös mahdollista ja vaikkapa työelämätaitojen kehittymiselle, myöskin yhteisöohjautuvuudelle tietyssä mielessä, että tavallaan jos se valitaan ikään kuin organisaation johtamismalliin mukaan se yhteisöohjautuvuus ja sen vaikutus. Ja sitten toi talentti on kanssa, se on kanssa mielenkiintoinen, että tulee itsellä mieleen niin kuin ajankohtaisesti nämä kaikki irtisanoutumiset ja vaihtuvuuskeskustelut, mitä paljon käydään tällä hetkellä, niin toihan on tällä hetkellä itse asiassa aika semmoinen trendaava juttu, että miten me pidetään meidän talenteista kiinni, ja itse asiassa kuinka isosti siinä on kyse työkykyn johtamisesta, että eihän hyvät tyypin lähde, ellei sille ole joku syy, ja kyllä yleensä niitä työntäviä voimia myös on, eikä vain vetäviä jossain muualla. Et mielenkiintoisia. On todellakin. Ja mul tulee mieleen tosi monta keskustelua niin kuin urakehityksestä viime ajoilta. Ja se, että miten vaikkapa urakehitys nähdään erilaisissa organisaatioissa. Ja toisaalta, että miten niin kuin yksilötkin näkee sen, niin se on tosi mielenkiintoinen aihe. Mutta ehkä nyt ei liikaa uppouduta sinne maailmaan, mutta tärkeää pitää jotenkin mielessä, että meidän pitäisi kaikissa organisaatioissa ymmärtää, että mikä se ihmisten kehittymisen ja uralla etenemisen tahtotila on, ja sitä pitäisi aktiivisesti miettiä, että minkälaisia vaihtoehtoja kussakin organisaatiossa siihen on. Sitten ehkä vielä nostaisin tuohon työelämätaidon, että se on tuolla tämmöinen niin yksilöulottuvuuteen liittyvä tekijä. Että tuosta puhutaan myös paljon tänä päivänä niin kuin itsekin asiakkaiden kanssa, että kun ne itsensä johtamistaidot on heikot. Ja tähän liittyy myös niin kuin työkyvyn osalta itsensä johtamiseen. Että turhan usein kuulen sitä, että tuossa mennään vähän semmoiseen syyttelynäkökulmaan, että kun ei ne ihmiset osaa eikä ne työntekijät niin kuin pärjää eikä ne pysty, ja se on niin kuin turhauttavaa esihenkilöille ja HR:lle, kun koetaan, että työntekijä itse ei tee, ja sitten toisaalta se kääntöpuoli saattaa siellä yksilön näkökulmasta olla se, että hän ei ehdi, hän on liian kiire, hän on liian paljon töitä ja hän sinnittelee uupumuksen kanssa, ja tämä on niin kuin hauska, miten erilaisia näkökulmia tuohon työelämätaito-ulottuvuuteen liittyy, mutta toi on just se oleellisin tuossa, että tavallaan kun se tulee näkyväksi, niin siihen pitää puuttua, eikä ehkä jäädä sitten niin kuin kyräilemään sitä, että vitsi, kun toikaan ei nyt osaa tai sen taidot ei riitä tähän, vaan se, että miten sitä lähdetään ratkomaan sitä ongelmaa. Että ehkä se semmoinen niin kuin ratkaisukeskeisyys tuossa jotenkin puhuttelee itseä tuossa työelämätaidoissa. Mm. Joo, jotenkin mua myös ihastuttaa tuo, että tuo johtamisen resurssointi nousi tuolta, koska sehän on hirveän tärkeä asia. Eli jos ei meillä ole aikaa johtamiselle, niin silloin on hyvin vaikea tehdä myöskään työkykyjohtamista. Eli kaikilla, jotka johtamistyötä tekee, niin siihen johtamistyöhön pitäisi olla allokoituna sopivasti aikaa. Et ei voi olettaa, että siinä samalla, kun tekee täyspäiväisesti jotain asiantuntijatyötä, niin tekeekin sitten vaikka lähijohtamista jossain väleissä. Et se on kyllä semmoinen, että on tärkeä panostaa tähän. Ja samalla sitten taas muutoksen johtaminen, että milloin ikinä on muutostilanteita siellä organisaatiossa, niin pitäisi jotenkin tunnistaa, että muutos vaatii aina niin kuin työtä. Se vaatii aina ekstra energiaa, kun me ruvetaan tekemään asiat eri tavalla, ja muutosten pitäisi olla hyvin perusteltuja, jotta ihmiset niin kuin lähtee siihen edes mukaan, ja just vaikka puhutaan muutosvastarinnasta, niin sehän vaan kertoo siitä, että ihmisillä on selkeytyksen tarve, että sitä muutosta ei ole ehkä perusteltu tarpeeksi hyvin, tai se ihminen ei ihan vielä ymmärrä, että mitä tämä tarkoittaa mun kannalta, tai nähdään se negatiivisena asiana.
Joo, ja mä mietin ihan samaa tuohon johtamisen resurssointiin liittyen, että siis toihan tarkoittaa, että myös johtamiselle täytyy olla riittävästi niin kuin, paitsi aikaa, niin myös osaamista ja mielenkiintoa. Et itse asiassa tässä on hyvä havahtua myös siihen, että myös esihenkilöt tarvitsevat työkykyjohtamista omalta esihenkilöltään tai johdolta, että he tarvitsevat myös tuen sille omalle työlleen. Ja tuohonkin törmää usein, että ehkä niin kuin esihenkilöt, se ei ole kyse siitä välttämättä, että ei ehtisi, mutta ei osaa. Ei tiedä, miten kohdata tai miten ottaa puheeksi hankalia asioita vaikka omien tiimiläisten kanssa. Et se on tosi, tosi oleellinen työkykyjohtamisen kannalta se, niin kuin varsinkin lähiesihenkilön rooli ja merkitys, myöskin muun johtamisen totta kai, mutta se resurssointi on kyllä tosi tärkeä juttu. Mitä me te olette, Anni ja Mari, niin mikä nostetaan tästä jatkoa näistä? Niin katsotaan sitten vielä tuo top-asiavalinta lopussa, jos striimejä seuraavat haluaa antaa äänensä vielä siellä. Mutta otetaan tästä kierrokselta, niin minkä haluatte nostaa jatkoa? Mä mietin, että kun tämä on nyt huomenna tärkeää, että jos meillä oli siellä jo niin kuin tänään tärkeää, että saatiin sieltä pohja tähän, niin kyllä mä ehkä nostaisin tuon johtamisen, joka kattaa sitten vähän useampia näistä, ja toisaalta just se, että se on niin kuin systemaattisesti jatkuvaa tavallaan työkykyvaikutuksien huomioimista ja myöskin niin kuin erilaisten mittareiden seuraamista ja niihin reagoimista tarvittaessa. Johtaminen ehkä nyt olisi sitten sellainen niin kuin iso juttu tulevaisuudessa, joka mahdollistaa sitten pienempiä asioita työkykyjohtamisessa. Yes, eli nostetaan tältä kierrokselta johtaminen. Sitten otetaan tähän vielä tähän top-asian valintaan. Ei lähdetä kiteyttää sen kummemmin, mutta nämä muuten nousi molemmat tästä työn tekemisen rakenteet maasta teemasta. Mutta hei, nyt otetaan vielä top-asian valinta. Ja mä aloitan tähän äänestykseen. Eli täällä nähtiin, että nousi tämä kustannukset, nousi tärkeäisiä nykyhetkessä, sitten tärkeäisiä tulevaisuudessa johtaminen. Mä aloitan tältä äänestyksen. Nyt jokainen voi antaa äänen sille, kumpi näistä olisi nyt tämän perusteella. Tässä nyt vähän avattiin näitä näkökulmia. Niin kumpi olisi se top-asia, minkä haluatte nostaa jatkoon? Mä itsekin tässä mietin vähän, että kummastahan kannasta miettisi sitten. Varmaan tosta. Niin tässä on tosiaan pieni viive, niin jos on juuri siellä antamassa ääntä, niin mä laitan täältä päätä äänestys. Ja näyttäisi siltä, että nyt tämän session pohjalta niin täällä kustannukset ja johtaminen sai 4 ääntä ja kustannukset 2. Mutta ehdotan, että lopetetaan tähän. Eli jos me olisi viety tämä nyt loppuun asti, niin me olisi täältä vielä keskusteltu, että no kumpi näistä nyt on se meidän top-asia itse asiassa. Jos se olisi ollut johtaminen, me olisi valittu se, menty eteenpäin. Ja sitten me olisi pureuduttu siihen. Mietitty sitä, että mitä se tarkoittaa arjessa, mikä on tavoiteltu muutos, mitä haasteita liittyy, mitä mahdollisuuksia, mitkä toimenpiteet voisi edistää ja mitä tehdään, jos tälle asialle halutaan jotakin tehdä. Mutta jätetään tämä nyt sitten tältä erää tähän. Mä lopetan jakamisen tuosta, ollaan aikataulussa vielä. Meillä on 2 minuuttia vielä jäljellä, niin kiitos Maria Anni. Mitkä fiilikset, nämä niin kuin loppufiilikset vielä tähän striimiin ja sitten minäkin kerron omaani ja sitten lopetellaan. Saatiinpa hyviä sisältöjä, tai hauska, että tätä on nyt muutaman kerran pyörittänyt tätä peliä itsekin, niin joka kerta herää kyllä uusia ajatuksia myös, tämä on ihan kiva kyllä. Tosin mulla on ehkä työkykyjohtamisesta aina herää, mutta jatketaan siitä juttua toisella kertaa. Joo, tosi paljon ehdittiin keskustella tässä lyhyessä ajassa, vaikka aika toki meni nopeasti, ja tämä oli ehkä sellainen sopivan energisoiva juttu tähän aamuun. Jes, ja kiitoksia teille ja tosiaan tästä työkykyjohtamiseen pakkaa peliin liittyen, niin helttiläisiltä voisitte kysyä lisää, että tämähän on keskustelu avaukseen työkykyjohtamisen teemasta. Että se on sitten eri tilanne, jos puhutaan omasta tiimistä tai oman yrityksen näkökulmasta. Tämä oli nyt tällainen kokeilu. Ja kivaa striimit. Kiitos teille ja kiitos kaikille, ketkä oli linjoilla. Huomasin tuosta kommenteista, että tässä tapahtui semmoinen lapsus, että tosiaan se liittymiskoodihan oli tuossa tuon alabannerin alla. Eli puhuin siinä vähän palturia. Mutta hienosti pääsi tosi moni liittymään kumminkin tuohon peliin. Mä sanoisin, että lopetellaan ja mennään juomaan kahvia ja aloitellaan työpäivää sitten vielä näin. Tehdään näin ja verkostoidutaan mielellään, laittakaa verkostoitumispyyntöä linkkarissa, niin jatketaan juttua siellä. Kivaa työpäivää. Kivaa työpäivää. Moi moi. Ja.